Moikka ja tervetuloa Liven pariin, jossa ihan just puhutaan Jenni Kiviniemen kanssa epäterveestä parisuhteesta toipumisesta. Ja jaetaan tänään 4 sellaista tosi keskeistä teemaa epäterveestä parisuhteesta toipumiseen. Sieltä näkyi, että Jenni liittyi. Jännittävä hetki aina tämä, että miten nämä yhteydet toimii. Yes, siellä on Jenni. Hei, Eli. Moikka. Moi. Ja moikka kaikille muillekin, keitä siellä on linjoilla. Ja vielä toistan itteeni sen verran, että puhutaan Jennin kanssa epäterveestä parisuhteesta toipumisesta ja jutellaan tänään nyt erityisesti 4 sellaisesta tärkeästä askeleesta tai kohdasta, mitä ollaan kumpikin havaittu työssämme ja toki omassa elämässä myös, että mitkä on sellaisia keskeisiä juttuja epäterveestä suhteesta toipumisen tueksi. Ja hei, tällä livellä me ei nyt mennä Jennin kanssa syvällisesti, että mitä nämä epäterveet suhteet on. Me ollaan Jennin kanssa aiemmin puhuttu aiheesta, eli ainakin tuolta näistä mun videotallenteista, sieltä löytyy mun ja Jennin aiempia videoita, joissa ollaan puhuttu muun muassa just narsismista ja traumakiintymyssuhteista ja tällaisista teemoista, joita ei siis nyt tänään avata sen tarkemmin. Joo, anteeksi, me pyhin nyt hieman tuota linssiä, musta tuntuu, että se on aika tuommoinen suhtonen pieni hetki. Nyt menee pimeäksi. Nyt tulee diskovalot. Joo, ja rasvasin just kädet ja sitten aloin sitä laittamaan, niin se oli varmaan aika rasvainen. Mutta nyt se on varmaan hyvä. Nyt näkyy oikein hyvin. Ja hei, vielä semmoinen, että Jenni on luvannut arpoa linjoilla oleville, niin yhden Jennin kirjan. Oliko se nyt hyvästi narsisti? Tervetuloa elämä, sanoin mä oikein. Joo, hyvästi narsistille ja tervetuloa oma elämä. Siinä on tietoa narsismi-ilmiöstä, tutkittua tietoa. Siellä on vertaistuellisia tarinoita ja myöskin sit terapeuttisia, erityisesti niin kuin ratkaisukeskeisestä näkökulmasta. Apua ja tukea sen toipumiseen ja näiden vaikeiden tilanteiden myöskin käsittelyyn. Joo, ja jos haluat tuohon arvontaan osallistua, niin kommentoi jotain tai laita vaikka vaan joku emoji, niin sitten pääset osallistumaan arvontaan ja muistetaan se lopuksi. Jos mä meinaan unohtaa, niin muistuttakaa. Joo. Pistäkää äläkkä pystyyn. Joo, voi olla, että tämän jälkeen me ei enää muisteta sitä, kun aletaan juttele muistijutuista. Ja mie sit voin tietenkin lähettää tuon kirjan. Ihan hänelle, mahtavaa. Jota Arpa Onni suosi. Joo. Ihan mahtavaa. Mutta hei, mennään näihin 4 kohtaan ja sovittiin, että mä voisin nostaa ensimmäisenä tärkeänä kohtana epäterveestä suhteesta toipumisen tueksi sellaisen, että varaudu vieroitusoireisiin. Sitä on ymmärtääkseni ihan tutkittukin, että epäterveestä suhteesta, traumakiintymyssuhteesta, irtaantumista on verrattu jopa heroiiniriippuvuudesta toipumiseen, eli mikään ihan kevyt juttu ei ole kyseessä. Ja tiedän itsekin, kun olen läheisriippuvuudesta paljon puhunut ja siitä on omakohtaista kokemusta, että tällaisesta suhteesta irtaantuminen ei ole vaan semmoinen älyn asia. Ja mä luulen, että moni, joka ehkä kuuntelee tai tällaisessa suhteessa on, niin tietääkin sen, että se todellinen irtaantuminen ei tapahdu silloin, kun me järjellä ymmärretään, että mun olisi hyvä irtaantua, vaan siinä on paljon ristiriitaisia tunteita. Ja kun meillä on myös se kiintymys, kun puhutaan parisuhteesta, niin silloin on varmaa, että meillä on kiintymyssuhde ihmiseen, jonka kanssa suhde on satuttava tai epäterve. Ja tämä tuo meidät valtavan ristiriitaiseen asemaan. Ja siksi niihin vieroitusoireisiin on valtavan tärkeä varautua, koska et silloin, jos me pyritään irtaantua ja nämä viekkarit nousee, joka ilmenee usein voimakkaana ahdistuksena, se voi tuntua epätoivona, sellaisena
kehollisena. Mä oon ihan tyhjä, mä en kestä ilman tota toista fiiliksinä. Niin jos me ollaan näihin varauduttu, niin silloin me luultavasti lähdetään siihen vanhaan kuvioon takaisin. Ja mä niin itse ajattelen, että tämä on yksi syy, miksi tällaisesta epäterveestä suhteesta irtaantuminen usein kysyy monia ottoja, koska me niin herkästi sitten palataan sinne vanhaan. Ja tätä teemaa käydään siis lisää mun ja Jennin verkkokurssilla ja tuodaan työkaluja, että miten niihin vierotusoireisiin voi varautua. Mutta jos et jostain syystä vaikka pääse lähteä kurssille mukaan ja haluat vierotusoireisiin varautua, niin mieti itsellesi vaikka 3 jotain keinoa, että mitä sä teet sen sijaan niillä hetkillä, jos ne viekkarit iskee. Ja se on jo tärkeää tunnistaa ja että voi sanottaa itselleen, että hei, nyt nämä on niitä vierotusoireita ja nyt mun ei missään nimessä kannata lähteä takaisin siihen samaan junaan. Ja siinä kohtaa meidän mieli monesti löytää monia selityksiä, että miksi asiat olisi nyt toisin ja niin edelleen. Jenni, mikä on toinen kohta? Minä nostan tähän sen, että älä jää yksin. Minusta tämä on ihan super tärkeä asia. Meillä Suomessa on tämmöinen juttu kuin sisu, minkä varmaan moni tietää, että me menen läpi harmaan kiven ja suon ja maiden ja mantujen ja 50 asteen pakkasessa yksin tarvon siellä hankia pitkin ja minua ei tarvitse auttaa. Minä en vaivaa ketään ja minä en ole kenellekään vaivaksi ja niin edelleen. Tämä on itse asiassa aika huono juttu siksi, jos ajatellaan meidän ihmisten psykologista resilienssiä, tavallaan sitä psykologista niin kuin vastustuskykyä ja sitä, että me pystytään toipumaan tämmöisistä isoista vastoinkäymisistä ja elämäkriiseistä, niin tutkimuksissa on huomattu, että ihmiset, jotka oli kohdannut kovia kriisejä, niin mikä oli yksi semmoinen iso juttu, mikä auttoi, oli se, että pyydettiin apua. Niin tavallaan niin kuin, okei, aika yksinkertainen juttu, mutta kun ajatellaan tämmöisiä epäterveitä narsistisia parisuhteita, niin nämä suhteet aiheuttaa monesti tosi monenlaisia haastavia ajatuksia ja tunteita, jotka sitten herättää meissä tavallisesti häpeää, syyllisyyttä. Ja näin ollen ne aiheuttaa myös sen, että me ei ehkä uskalleta, eikä me haluta, eikä me välttämättä niin kuin yksinkertaisesti viitsitä pyytää läheisten apua ja tukea. Ehkä just niiden ihmisten, jotka saattoi varoittaa mua silloin alun alkaen, että Jenni, tuo ei nyt kyllä hyvältä vaikuta, mutta kun se minä olin ihastunut ja rakastunut, niin sama näille varomerkeille. Ja hyvin monesti käy myös niin, että epäterveessä suhteessa se toinen kontrolloi ja rajaa toisen elämää ja ihmissuhteita niin paljon, että sitten luovutaan omista ystävistä ja sukulaisista ja niin edelleen, joskus jopa työpaikasta, ei tämäkään ollenkaan niin kuin erikoinen ilmiö. Ja sitten sen suhteen jälkeen tai siitä irtaantuessa huomaankin olevansa aika lailla yksin. Eikä sitten oikein välttämättä ole ketään, jolta pyytää apua. No tämmöisissä tilanteissa mä ajattelin, että meidän ammattilaisten apu on tosi tärkeää ja sitäkin saa ja kannattaa. Kenenkään ei koskaan pitäisi jäädä yksin tämmöisten epäterveiden suhteiden jälkeen tai edes ajatella, että minun pitäisi tästä yrittää selviytyä yksin. Semmoisen ajatuksen saa voi pyyhkiä pois ihan mennen tulleen. Ja minä suosittelen, että ihmiset hankkisivat ikään kuin semmoisen moniammatillisen tiimin ympärille, ja joka koostuisi niin ymmärtäväisistä ja tukea ja turvaa antavista ystävistä, läheisistä, tuttavista, ammattilaisilta. Ja sitten siellä olisi mahdollisesti myös muita ammattilaisia, sosiaalityön, lastensuojelutyön, turvakodin, väkivaltatyön ammattilaisia, lääkäreitä, psykologeja, terapeutteja, jotka toisivat semmoisen niin kuin henkisenkin tunteen siitä, että on monia, jotka tietää mun tilanne. Tämä mun tilanne itse asiassa kirjataan moneen paikkaan. Jos me joudun vaikka johonkin oikeuden käyntiin tästä mun suhteesta liittyen vaikka lastenhuolto
sopimukseen, niin mulla on monenlaisia kirjauksia siitä, vaikka koululta, kuraattorilta, monesta paikkaa. Ja mitä mä vielä tähän sanoisin, ehkä sen, että mun mielestä läheisiltä, omilta ystäviltä, tuttavilta saatava semmoinen niin kuin paras apu ja tuki on usein se, että on itsellä semmoinen tunne, että mua on niin kuin uskon. Ja oikeasti ehkä pystyy ottaa tosissaan sen, että mulle on oikeasti tapahtunut näin, vaikka se kuinka absurdilta saattaisi niin kuin omiinkin korviin kuulostaa. Kun joku jakaa sen tuskan, niin se voi puolittaa tai ainakin jonkin verran vähentää. Siis mä ajattelen samalla lailla myös niin kuin auttamisalan ammattilaisten kanssa, että siinä meidän myös tulee saada se tunne, että ne ei ollenkaan vähän. Ne ei johdattele sitä muualle. Että no, sulla voi olla kilpirauhasen vajatoimintaa tai liikatoimintaa, ja tämä voi tehdä ahdistusmasennusoireita ja ehkä siksi ihan niin kuin väärille reiteille. Tämä, siis olen tällaista ihan kuullutkin, että en tehnyt sitä omasta päästäni, vaan että oikeasti siellä otettaisiin vastaan se tarina semmoisena on. Tämän voisi tiivistää yksinkertaisesti näin, että älä suostu jäämään tämmöisessä tilanteessa yksin, ei kenenkään tosiaan jää. Voisin puhua tästä pidempäänkin, mutta en mä puhu jotain tähän. Tuliko siinä? Se on niin tärkeä aihe ja tavallaan vaikka me koitetaan tiivistää tosi simppeleitä kohtia tässä muutamaan minuuttiin, mutta nämä on yllättävän moniulotteisia, koska myös jotenkin vaikka tähän älä jää yksin kohtaan voisi hyvin lisätä, että ja samalla valitettavasti luultavasti joudut kohtaamaan ihmisiä, jotka ei tule uskomaan tai jotka vähättelee tai jotka miettii, että no ainahan kaksi tarvitaan tähän tai tähän. Eli jotenkin sellaisessa kohdassa, kun on itse jo luultavasti hyvin haavoilla ja ison vaikean kohdan päätöksen äärellä irtaantuu, niin silloin ehdottomasti niin kuin täytyy suojata itseä, että mitä pystyy ottaa vastaan tai mitä ei. Ja siksi just tämmöinen sellainen tuki, joka aidosti ymmärtää näitä ilmiöitä ja uskoo, on äärimmäisen tärkeää, koska uhri usein jo itsekin mitätöi omaa kokemusta, että sitä ei kyllä tarvitse yhtään lisää enempää. Kyllä, ja valitettavasti me ei kuitenkaan saada aina kaikkia meidän ympärillä olevia läheisiä, ystäviä, tuttavia, sukulaisia tai sen kumppanin läheisiä, ystäviä, tuttavia, sukulaisia uskomaan sitä, että mitä on tapahtunut. Ja se on monen tuska. Ja se vaan on pakko hyväksyä, että niin ei ole. Kaikki ei koskaan välttämättä voi ymmärtää. Se vaan on. Ja sitten sen kanssa voi tehdä rauhan, kuulostaa ehkä vähän absurdilta, mutta et voi sallia itsensä tuntea just sen, mitä tuntee, myös siitä, että joku ei usko, mutta sitä en lähtisi suosittelemaan, että lähtee vimmaisesti jotenkin, että hei, kuule mua, ymmärrä, että siinä kohtaa sen oman psykologisen voiman tarttee sit siihen omaan toipumiseen, eikä siihen, että saanhan mä tämän ihmisen ymmärtää ja kuulemaan. Niin, siinähän olisi taas hyvä niin kuin oman rajan asettamisen paikka. Okei, nyt mä oon yrittänyt vähän aikaa kertoa tätä tarinaa, ehkä moneltakin eri kantilta. Sitä ei selkeästikään kyetä vastaanottamaan, sitä ei ehkä ollenkaan uskota. Joten tämä on niin kuin ihan väärä reitti, tämä on kiviseinä. En turha hakata siihen päätä ja pahoittaa omaa mieltä, vaan mennä jonnekin muualle, mistä se ehkä osataan ja pystytään ottamaan vastaan. Jep, ja vielä, että toki se on täysin normaali kaipuu ja tarve saada tulla kuulluksi ja nähdyksi, mutta aika monta kertaa tällaisesta epäterveestä suhteesta toipumisen tiellä joutuu palaa siihen, että mä tiedän, mitä tapahtui. Se niin kuin riittää. Kyllä. Joo. No jos me mentäisiin sitten kolmanteen kohtaan, jota ollaan tänään tällä livellä valittu käsitellä, mikä on tärkeää epäterveestä suhteesta toipumisen tiellä. Ja mä nostaisin sellaisen kohdan kuin, että terveiden tunnesäätelytaitojen harjoittelu.
Ja tämä siksi, että niin kuin alkuun puhuin, niin epäterveestä suhteesta toipuminen tai irtaantuminen nostaa lähes niin kuin varmuudella vierotusoireita. Ja jos siellä suhteessa on ollut tätä sumutusta, henkistä väkivaltaa, et ceteraa, traumakiintymystä, jossa siis voi olla toipumisenkin vaiheessa ihan tyypillistä, että me kaivataan kaltoinkohtelijaa tai me kaivataan ihmistä, joka ei ollutkaan hyväksi ja tulee niitä, että entä jos sittenkin ja niin me tarvitaan niitä terveitä tunnesäätelytaitoja just siihen, että miten mä voin sallia kaikki tunteet, mitä musta tapahtuu, mutta että mulla olisi sitä tervettä impulssikontrollin säätelyn kykyä, ettei mun tarvis lähteä tuomaan niitä tunteita toiminnaksi, joka kääntyy mua itseä vastaan. Eli se ajatus on onneksi tänä päivänä jo aika yleinen, että kaikki tunteet on ok. Toki miten me sitten eletään sitä todeksi on ehkä toinen juttu, koska toki meillä usein on niitä tunteita, joita on vaikea sallia itselle. Mutta muun muassa just sellaiset tunteet kuin pelko, ahdistus, avuttomuus, kaipuu, niin ne on sellaisia, jotka me helposti otetaan merkkeinä, että nyt mun täytyisi toimia tämän mukaan. Nyt koska mulla on kaipuu, niin tämä tarkoittaa, että se oli mun sielun kumppani tai kaksoisliekki tai whatever. Tai nyt kun mä ahdistan, niin tämän täytyy kertoa siitä, että tämä on jotenkin väärin. Tai nyt kun mä suren tätä, niin tämän täytyy kertoa siitä, että me voitaisiin vielä yrittää. Niin terveisiin tunnesäätelytaitoihin kuuluu se, että mä pystyn nimeämään, mitä mä tunnen, sallin sen olla ja voin olla kehollisesti sen kanssa ja tukea itteeni sen vaikean tunteen läpi, mutta että sen ei tarvitse johtaa toimintaan. Eli me pystytään punnitsemaan sitä, että minkälainen toiminta nyt palvelee tai onko nyt oikeasti viisaampaa jättää toimimatta ja olla itse itselleni nyt se rakastava aikuinen ja tuki. Ja niin kuin Jenni tuossa mainitsi siitä toisesta kohdasta, että hae apua, älä jää yksin, niin myös haluan alleviivata sitä, että näitä terveitä tunnesäätelytaitoja, niin niihin saa tarvita tukea ja apua. Et se on oikeasti, niin kuin sanoin, taito. Se ei ole asia, joka meillä on välttämättä automaattisesti. Mulla ei ainakaan ollut. Olen ainakin itse joutunut hyvinkin, miten voisi sanoa, sieltä ihan alusta harjoittelee sitä, että mitä mä sitten teen, kun se ahdistus iskee tai se avuttomuus iskee. Ja näitä keinoja myös tosiaan mun ja Jennin verkkokurssilla harjoitellaan. Mutta jos nyt annan tähän jonkun sellaisen vinkin, mistä voi heti aloittaa, niin on vaikka se. Me tuodaan kurssilla muutamia eri vaihtoehtoja, koska meidän ihmisille toimii pikkasen eri jutut. Mutta se, että kun huomaa, että joku tällainen vaikea tunne iskee, niin nimeä sen sanottaa, että okei, nyt mä huomaan, että mä tunnen ahdistusta. Saa tuntua. Eli aika usein näiden vaikeiden tunteiden äärellä on se, että pois, miten mä pääsen tästä eroon. Niin sen sijaan vähän niin kuin nojaakin sitä tunnetta kohti. Saa tuntua. Okei. No, mitä jos mä nyt sallin tämän olla ja laitan vaikka ajastimen soimaan 3 minuutin päähän ja tietoisesti rauhoittelen omaa kehoa. Mä en yritä päästä tunteesta eroon, vaan mä tuen itseäni sen läpi. Ja sit sitä voi toki tutkia, että mitä tää ahdistus pyrkii saamaan mut tekee, tai mitä se ehkä koittaa välttää. Mikä olisi mulle tässä kohtaa sitä viisasta toimintaa? Ja tehdä tietoinen valinta, että mikä tukee sitä mun toipumisen polkua. Tästäkin voisi puhua hurjasti pidempään. Haluatko sä, Jenni, lisätä tähän jotain? No, mulla tulee mieleen mindfulness, joka on siis suomennettu siten, että se on tietoisuus
taito, tietoisuustaitoja, tietoisuustaitoharjoittelua. Olen tietoinen siitä, miltä minun kehossa tuntuu. Olen tietoinen siitä, että mitäs ajatuksia tämä mun mieli nyt pyörittääkään. Että jaa, meillä on aivan nyt niin kuin puoli ajattelureitillä. Niin kuin tänään, kun me kävin aamulla itse kävelyllä, oli ihana aurinkoinen ilma, niin me huomasin, että monesti se lähti sinne huoli ajattelureitille. Ja sitten minun piti aina pysäyttää. Me pysäytin sen siten tämmöistä niin kuin mindfulness-harjoitusta tehden, että mitä ääniä me kuulen ympärillä. Ne sauvat meni sinne maahan, se oli hiekkamaa, se oli vähän lunta. Kuuntelin vähän aikaa sitä. Ei tarvinnut kauan aikaa kuunnella, taas mieli lähti sinne, että niin, mutta miten se juttu ja miten me sen tee ja mitenköhän se järjestyy. Sitten me taas, että no nyt kuunnellaan linnunlaulua. Vähän aikaa, en tiedä, varmaan 10-20 sekuntia ja sitten se taas karkasi. Eli tehtävänä tietää, mitä mun kehossa tapahtuu, minkälaisia ajatuksia mulla on, mitä tunteita mulla on. Tämä on monesti tässä meidän ajassa, kulttuurissa, yhteiskunnassa meiltä vaaditaan niin hirveän paljon. Niin menee meitä ohi. Et me ei kuulla sitä, mitä keho oikeasti tarvii. Monesti se tarvii lepoa, eikä me välttämättä olla yhtään niin valmiita antamaan niin paljon lepoa sille, mitä se oikeasti tarvii, se palautumisaikaa. Ja samalla tavalla meidän päässä voi sinkoilla monenlaiset ajatukset ja tunteet. Me ollaan ihan niiden vietävissä, vähän niin kuin se sanotaan, että tunteet vie meitä niin kuin pästiä napussa. Semmoinen mindfulness-tyyppinen pysähtyminen siihen, että vaikka hengittää 10 kertaa syvää ja miettii, että mitä ajatuksia mun mielestä on. Ja itse asiassa onkohan nämä totta vai keksiikö mieli omia. Monta 10 000 ajatusta per päivä meidän mieli tuottaa ja kuinka moni noista ajatuksista on oikeasti totta. Kuinka monen ajatuksen mukaan on tähdettävä, minkälaisia tunteita mie tunnen ja toiminko me niiden mukaan ja just se, että pystyisinkö me sietämään tänne, että onpa tosi ahdistava olo nyt, että teenkö siihen pikaratkaisun ja vaikka palaan siihen suhteeseen vai sietäisinkö nyt sen vaan ja keksisin ahdistuksen hallintakeinoja myöskin, miten me siedän tämän vaikean tunteen itsessä, koska se kuitenkin menee ohi, niin kuin kaikki tunteet, ne, mikään tunne ei tule niin kuin jäädä. Se on kans tärkeitä lisäyksiä ja vielä kun toi tämmöisen vähän niin kuin pakonomaisen ajattelun, niin haluan sen vielä tähän normalisoida, että se on tosi tyypillistä tällaisen epäterveen suhteen, no aikana, mutta myös irtaantuessa, että tuntuu, että ajatukset pyörii niin kuin pakonomaisesti sen suhteen tai sen ihmisen ympärillä. Tähän onkin myös ihan tosi tärkeää löytää niitä jopa ihan terveitä harhautuskeinoja. Ja ensimmäinen askel siinä on just vaikka se nimeäminen, niin kuin sä sanoit, että huoliajatukset. Tai nyt tää on tätä niin kuin mun mielen ruminointia. Tää ei ole asian käsittelyä, niin kuin me joskus harhautetaan itseämme, että mä käsittelen tätä asiaa. Semmoinen ylianalysointi ei ole asian käsittely, vaan se on sellaista myllerrystä, joka ei vie mihinkään, ja siinä voi myös sitä omaa rajaa harjoittaa ihan vaikka toteamalla, että hei, tämä ei vie mihinkään. Nyt mikä se olisi mulle sellainen suunta. Ja vielä en malta olla lisäämättä, että koska epäterveessä suhteessa on ollut tosi keskittynyt siihen toinen, mikä tämä suhdedynamiikka ja miten varotaan sitä tätä ja tuota, niin se, että jos kääntää huomioon siihen, että mikä toisi niin kuin mua lähemmäs itseäni, mitkä asiat tekee mulle hyvää, niin silloin me ollaan tosi oikeilla jäljillä ja ollaan sellaisen alueen äärellä, mihin me voidaan vaikuttaa, koska siihen toiseen ei. Ja sitten me varmaan päästäänkin, Jenni, hyvin 4. kohtaan, eiks vaan? Kyllä, eli huolehdi omasta hyvinvoinnista. Kaikki lähtee siitä, miten minä itse voin. Nämä epäterveet, narsistiset suhteet kuluttaa meitä niin fyysisesti kuin psyykkisesti. Ja pitkään jatkuessaan nuo suhteet voi aiheuttaa monenlaisia niin kuin ongelmia ja sairauksia. Niin mielen niin sanottuja sairauksia, haasteita kuin sitten niin kuin kehollisiakin, somaattisiakin sairauksia ja ongelmia ja haasteita.
Ihmiset on monesti tosi väsyneitä ja uupuneita näiden suhteiden aikana ja niiden jälkeen monesti, mitä pidempään siellä on ollut, mitä epäterveempi se suhde on ollut, mitä enemmän siellä on ollut narsistisia piirteitä, niin sitä enemmän ihmiset kärsii ja on voimattomia. Kaikki voimat on voinut kulua tai kuluu sen epäterveen suhteen käsittelyyn tai pyrkimykseen niin kuin ratkoa ja parantaa. Ja myöskin sitten totta kai voimia kuluu sen irtaantumiseen ja toipumiseen. Irtaantumisvaiheessa, kun ihmiset pohtii sitä irtaantumista, niin moni voi olla jo niin rikki ja uupunut, että se voi tuntua täysin mahdottomalta. Että ei ihan oikeasti jaksa. Moni voi olla jo sairaslomalla, että ei oikeasti jaksa enää tehdä töitä. Ei jaksa tehdä normaalisti kotitöitä, olla lasten kanssa sillä lailla, kun haluaisi. Eli niin kuin puhutaan ihan oikeasta väsymyksestä ja todellisesta niin kuin uupumisesta. Ja silloin, kun ajatellaan, että me niin kuin irtaannutaan tai ollaan siellä toipumisvaiheessa jo, ollaan irtaannuttu, niin se oma energia ja aika on tosi tosi tärkeä niin kuin pääsääntöisesti suunnata itseä ja sit omasta terveydestä, hyvinvoinnista ja jaksamisesta huolehtimiseen. Ja mitä me tällä tarkoitan on, että mitä se omasta hyvinvoinnista huolehtiminen on, niin me tarkoitan tällä siis ihan tällainen sairaanhoitajana, en pelkästään terapeuttina, niin ihan tämmöistä perushyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä. Et sillä me pystytään vaikuttamaan meidän mielialaan ja niin myös siihen fyysiseenkin jaksamiseen. Ja näin ollen se henkinen toipumus tämmöisistä, toipuminen tämmöisistä suhteista on yleensäkin mahdollista. Ja uni on se, jos ajatellaan, että mitä ne perusasiat meidän terveyttä ylläpitävät perusasiat, kaikki lähtee unesta. Hyvään uneen vaikuttaa kaikki ne päivän aikana tapahtuneet asiat ja myös menneisyydessä tapahtuneet asiat. Jos ne jää selvittämättä, niin mieli pyrkii ratkomaan niitä unissaan ja sieltä tulee sitten unettomuutta ja sitä yöllistä heräilyä, kun mieli ei ole saanut niin kuin päivän aikana ratkottua niitä ongelmia. Meillä aikuisille sopiva unen määrä on 7-9 tuntia. Ja silloin, kun me ollaan oikein niin kuin kriisissä, niin harva pystyy nukkumaan yhtäjaksoisesti tätä määrää. Kaikki sellaiset katkonaiset unet, heräilyt, ne vie tosi herkästi sitä meidän jaksamista. Ja aina jos huomaa, että mun tämmöiset uniongelmat on jatkunut yli 2 viikkoa, niin silloin ehdottomasti kannattaa mennä käymään lääkärissä. Se uni on kaiken ajan, ei me jakseta mitään. Tulee aivosumu ja verensokeritasapaino heittelee ja miten sitten jaksaa vaikka kiinnittää huomiota ja hankkia omaa asuntoa, irtaantua, käydä jotain vaikeita keskusteluita tai pyrkiä niin kuin hallitsemaan vaikka sitä pelkoa, mikä siinä sitten herää. Sitten on ihan säännöllinen ateriarytmi ja terveellinen ja ravintorikas ruokavalio. Ja jotta se verensokeri pysyy tasaisena ja elimistö saa tarpeeksi ravintoa, ei aivot toimi, ei keho toimi, jos meillä ei ole tarpeeksi ravintoa. Tai sitten me syödään liikaa tai tosi epäsäännöllisesti. Verensokeriheittelyt vaikuttaa meidän mielialaan tosi paljon. Liikunta. Monesti me saatetaan lähteä vähän liiankin raskaasti liikkua, että ihmiset sanoo, että se liikunta on mulle se juttu. Totta kai, niin se on mullekin yksi sellainen stressin poistaja. Mutta siinä pitäisi olla sillä tavalla niin kuin taas kuunnella itseä, että mitä mun keho oikeasti jättää. Et silloin, jos on paljon henkistä kuormaa, niin se on myöskin silloin kehon kuorma. Ja silloin täytyy sitä kehoa säästellä niin, että se liikunta voi olla ehdottomasti sitten semmoista palauttavaa. Semmoista lönköttelyä vaan tuolla mettässä ja katsoa, että linnut täällä laulaa ja tuoltahan tuli yksi kukkakin ja niin edelleen. Se nostaa mielihyvähormoneja ja hyvä fyysinen kunto sitten auttaa meitä kestään paremmin sitä henkistä stressiä. No, hyvät sosiaaliset suhteet on ihan supersuhteita. Kun ajatellaan, että mistä meidän niin kuin vaikka hyvä itsetunto koostuu, joka tavallisesti niin kuin murentuu ja kärsii tosi paljon näissä suhteissa, niin sitä itsetuntoa nostaa ja meitä vahvistaa se, että me ollaan semmoisten ihmisten lähellä, että oikeasti
tekee meille hyvää, joiden seurassa me saadaan olla omia itseämme. Meitä ei niin kuin moitita ja syyllistetä ja vähätellä, vaan on semmoinen niin kuin vapaa ja hyvä olo. Ja ne hyvät ihmissuhteet antaa myös tunteen siitä, että me ei olla yksin. Ja olisi tosi tärkeää, että olisi edes yksi semmoinen ihminen, joka uskoo sen mun tarinan ja ottaa sen tosistaan. Ja on ajan tasalla siitä, että mitä mun elämässä tällä hetkellä tapahtuu, jolle me voi soittaa melkeinpä milloin vaan. No sitten siihen mä ajattelin, että perus siihen hyvinvoinnin vaalimiseen, huolehtimiseen. Suosittelen monesti tämmöisissä vaikeissa tilanteissa luonnollisesti niin kuin ammattiauttajien keskusteluapua. Et ystävien kanssa juttelu on totta kai tosi tärkeää, mutta sitten se ammattiauttajan kanssa keskustelu totta kai se tulee niin kuin erilaiselta näkökulmalta ja sieltä tulee erilaisia keinoja sen oman niin fyysisen kuin tyyppisenkin jaksamisen tueksi ja voi erillä tavalla käsitellä niitä asioita. Eikä tarvitse sit kuormittaa jatkuvasti sitä ystävää, niin kuin monet ajattelee, että en niin voi koko ajan sille kertoa minun ongelmia, että ei se varmaan jaksa kuunnella. Tai sitten ystävät on saattanut sanoa, että hei, että oletko miettinyt, että ammattilaisen apu voisi tässä tilanteessa olla tosi hyvä. Niin, siinä meidän verkkokurssilla me tuodaan myös tämmöisiä työkaluja, me annetaan kotitehtäviä mukaan. Me sanon kuitenkin tähänkin vielä sen, että me monesti suosittelen pitämään huolipäiväkirjaa, mikä on tuttu työkalu terapiastakin. Rajataan sitä meidän huoliaikaa, että me ei vatvota ihan koko ajan. Niin kuin Eevi sanoi tuossa sinun puheenvuorossa vasta, että me koko ajan sitä saatetaan pyöritellä ja me ollaan pääpyörryksissä itse. Mieli kestää maksimissaan 10 minuuttia vain jatkuvaa vatvomista. Ja 10 minuuttia niin kuin varmaan monenkin muun mielestä kuin minun mielestäni, sehän on ihan tosi. Sehän saatetaan vatvoa vaikka koko päivä ja ei se sieltä oikein mihinkään niin kuin mene sieltä omasta mielestä, koska epäterveet narsistiset suhteet jättää niin paljon kysymysmerkkejä ihan senkin takia, että me jäätäisiin niin kuin kiinni siihen suhteeseen ihmiseen. Yksi myöskin manipulointikeino on jättää toinen ilman vastauksia. Siten on niin kuin helpompi sitten taas kontrolloida ja hallita, jos vähän annankin sitten toisille. Eli tämä huoliajan rajaaminen on tosi tärkeää. Se voi olla se puoli tuntia, tunti. Ja ihan myös sen huolipäiväkirjan avulla, että siihen kirjoittaa esimerkiksi 20 minuuttia ylös niitä omia huolia, negatiivisia ajatuksia, murheita. Ja kun tuo 20 minuuttia on ohi, niin kirjoittaa sinne loppuun sitten vaikka 3 hyvää asiaa, mihin on tällä hetkellä tyytyväinen ja mikä on hyvin omassa elämässä. Ja sitten vaikka viemään roska tai pihalle harjaamaan portaat. Siellä saattaa sitten naapuri sanoa, että no hei Jenni, ja sitten minun aivot alkaa jo miettiä vähän jotain. Mutta sillä mä ajattelin, että kriisityöstäkin tuleva neuvo on tähän myös tosi, tosi hyvä. Että silloin mitä enemmän me huomaa, että me itse vatvon ja murehin, niin on tosi hyvä, että täytetään sitä kalenteria. Mulla on tekemistä. On mulla kuitenkin siellä sitten tyhjää aikaa, milloin mun mieli alkaa näitä murheita miettimään. Mutta huoliajan rajaamiseen on tosi hyvä keino se, että on sitä toimintaakin. Ja tietenkin tässä täytyy taas olla tarkkana, ettei sitten uuvuta itseään ja ihan satalasista vaada koko ajan. Joo, voisi jotenkin, anteeksi, sano vaan. Ei mitään, se oli siinä. Ole hyvä. Jotenkin siihen haluaisin lisätä sen, että kaikki semmoinen tosi tavallinen, koska epäterve suhde on usein hyvin, niin kuin Jenni sanoit, kuormittava ja se vie valtavasti psykologista voimaa, koska näissä epäterveissuhteissa on oikeastaan aina sitä sumutusta tai manipulointia, joka sumentaa omaa päätä ja se vie hirveästi sitä psyykkistä erottelukykyä. Eiku, mitä tapahtui? Eiku, se sano näin vai? Oliko se mun trauma vai? Kun nyt se sano sitä, nyt se on niin hirveä voimanviejä. Niin just kaikki semmoinen hyvin tavallinen, maadottava pois semmoisesta draamasta, niin valtavan tärkeä juttu.
Ja tosi hyvä pointti, Jenni, että sanoit sen, että osittain se, että me niin kuin pyöritetään jotain ihmistä tai suhdetta tai miksi näin kävi ja haluttaisiin niin kuin saada täysymmärrys, niin se voi jopa olla osa sitä manipulointia, että meissä on joku koukku siellä edelleen. Niin senkin kanssa voi jälleen kerran tehdä sen rauhan, että musta olisi halu ymmärtää kaikki, että miksi näin kävi ja mitkä traumat ja mitä sitä, mitä tätä, niin voi vaan todeta, että on asioita, joita mä en ehkä tule koskaan saamaan tietää, ja se on ihan okei. Että jotenkin semmoinen täydellinen asioiden klousaaminen, niin ei valitettavasti ole varsinkaan sen toisen kanssa mahdollista, mutta ei välttämättä kaikkea pysty itsensäkään kanssa selvittämään, ja se on myös ihan tosi okei. Tuolla meidän kurssilla niin me toki käytetään myös aikaa siihen, että käydään läpi sitä, että hei, mitä siellä suhteessa tapahtui. Ja sen tarkoitus ei ole ylianalysoida, vaan riittävällä tasolla saada niin kuin omassa mielessä käsiteltyä se suhteen tavallaan aikajana ja mitkä ne kohdat oli, jotka oli hälyttäviä ja niin edelleen. Ja sitten ehdottomasti keskitytään just siihen, että hei, että vaikka mä en olisi ikinä valinnut tätä mun tielle, mutta kun tämä tuli mun tielle, niin mitä mä tästä otan opiksi? Ne on monesti niitä rajoja, tervettä itsensä suojaamista. Ja tällä kurssilla me käydään myös läpi niitä sellaisia tiettyjä piirteitä, jotka saattaa altistaa meissä tällaisille epäterveille suhteille. Ja se ei nyt siis hetkeäkään tarkoita, että epäterve suhde olisi jonkun vika. Sitä me ei niin kuin missään nimessä sanota, vaan enempikin niin, että halutaan tulla tietoiseksi niistä meidän omista syistä, jotka saattaa altistaa, jotta me pystytään jatkossa suojaamaan itseämme ja oppii vaikka sen empatiakyvyn suojaksi just niitä terveitä rajoja, että ei, niin kuin Jenni aiemmin sanoi, niin viedä meitä kuin pässii narussa. Joo, kysyn Jenni sulta kohta, että onko jotain vielä, mitä sä haluaisit sanoa, mutta kun huomaan, että ihmisiä on tullut tässä pitkin matkaa kyytiin, niin sanon hei vielä siitä, että jos haluat osallistua Jennin kirjan arvontaan, niin laita tonne kommentti, ihan sama mikä, joku emoji tai joku teksti, niin kohta Jenni saa sieltä scrollata ja valita voittajaan. Mutta annetaan ihmisille hetki vielä kommentointiaikaa, niin onko Jenni sulla jotain, mitä tässä kohtaa haluaisit sanoa tästä meidän tämän päivän teemasta tai tuosta meidän kurssista? Niin, me nostettiin tässä livessä nyt esille 4 keinoa, mitkä vaikuttaa siihen positiivisella, eteenpäin vievällä, ratkaisevalla tavalla siihen toipumiseen näistä epäterveistä suhteista. Se, että varaudutaan niihin vierotusoireisiin, jotka saattaa pyörittää meitä menneen tulle. Me ollaan aivan täysin niiden vietävissä ja saatetaan ottaa sieltä se ensimmäinen helpoin ratkaisu ja mennä sen tunteen mukaan, että on nyt maahistaa, nyt mulla on ikävä ja no niin, säälittää se toinen ja onhan siinä paljon hyvääkin, että no niin, helpompi reitti. Ja varsinkin, jos me jäädään yksin näitä pohtimaan, me ollaan suuremmassa riskissä, meillä on matalampi kynnys mennä sen oman tunteen mukaan, että siksi me tarvitaan siihen ihmisiä avuksi ja tueksi ja suunnitelma, mitä me oikeasti teen, kun me meinaan mennä tai toimia jotenkin itseäni vastaan tai omia rajojani vastaan. Terveet tunnesäätelytaidot, mistä puhuit, niin nämä on ihan supertärkeitä. Ihan hirveän tärkeitä. Jossa tietenkin sit auttaa mindfulness-harjoittelu, tietoisuustaito, harjoittelu, että me tunnen itteni ja omat tarpeeni. Ja se omasta hyvinvoinnista huolehtiminen, niin sehän on sen kaiken pohja ja perusta, että me pystyn tätä pitämään. Että me on nukkunut ne yöni hyvin. Me en ainakaan pysty mihinkään, juuri mihinkään, niin kuin, siis 6 tunnin yöunien jälkeen.
Mulla on tällä hetkellä 9-10 tunnin yöunen tarve. Onneksi mun elämäntilanne on tällä hetkellä sellainen, että me melkein joka yö saan sen nukkua, en aina. Mutta silloin minä olen sillä, no niin okei. Silloin minun mieli ei lähde huoliajattelupolulle. Menneet ja tulevat haasteet ei tunnu vai niin vaikealta tai ylitse pääsemättömiltä. Mutta jos minä ajattelen itseäni 6 tunnin yöunen jälkeen, minä olen ihan kuin krapulassa tai oksennustaudista ja mun mieli lähtee sinne huoliajattelupolulle. Eli tämähän on niin kuin tosi, niin kuin varmasti huomaatte, niin tosi monimuotoinen systeemi, tämä toipuminen. Tähän liittyy tosi monenlaisia asioita. On tärkeää olla tietoa erilaisista ilmiöistä liittyen epäterveisiin, narsistisiin, traumasuhteisiin, läheisriippuvuuteen liittyen. Tärkeää tietää sitä, että miten nämä ilmiöt toimii, mitä ne niin kuin yleisesti aiheuttaa, mitä tutkimustulokset näistä sanoo. Miten me ihmiset yleisesti siihen reagoidaan? Onko muita? Tämä vertaistuki on tosi tärkeää. Ja sen oman itsensä myöskin tunteminen ja se, että tässä on tukena muita ihmisiä. Nyt minä näköjään olen tiivistään tätä mitä me ollaan puhuttu tästä, nostettiin esille, mutta kyllä tässä oli vain 4, mitä me nostettiin, ja niitä on paljon muitakin juttuja, mutta nämä olisi ehkä aika lailla niitä, mikä luo sitä semmoista peruspohjaa sille toipumiselle ja eteenpäin menemiselle. Just näin. Ja tosiaan niin mulle ja Jennillä nyt sunnuntaina 24.4. alkaa verkkokurssi epäterveistä parisuhteista toipumisen tueksi, jossa siis käydään laajasti läpi ihan sitä, että mitä nämä narsistiset tai traumasuhteet on ja mitä se manipulointi ja sumutus on, miten niihin suhtautuu. Ja sitten käydään laajasti läpi niitä työkaluja sillä toipumisen tiellä ja sillä, että sen sijaan, että jatkuvasti analysoi tai seeraa sitä toista tai sitä suhdetta, niin alkaakin keskittyä siihen omaan elämään. Ja tämä on 1000 kertaa tietysti helpommin sanottu kuin tehty, mutta se on se keskeinen suunta, mihin koko aika palataan. Ja tosiaan niin tolle kurssille pääsee mukaan meidän kummankin biosta löytyy varmasti linkki www.inhimillinenitsetuntemus.fi. Sieltä ihan etusivulta pääsee mukaan. Ja nyt kurssi on tosiaan tarjouksessa 69 € tonne 6.5. saakka. Muistin kaikki numerot varmaan oikein. Kyllä. Hei, sitten Jenni, haluaisitko sä arpoa kirjan, eli sieltä scrollasta meneen? Osaankohan me? No sepä se, selvitetään. Tuohon. Joo, Emmi Tuulia. Meillä on sydämiä, ihana tähtikuvio. Onneksi olkoon. Emmi, laittaisitko mulle mun sinne, mikä se nyt on, yksityisviestillä sun nimen ja kotiosoitteen, niin me lähdetään sulle sitten postista kirjan tulemaan. Minä laitan siis tähän lapulle ylös, jos Emmi ei vaikka enää olekaan siellä, niin laitan hänen tuon nimeen tänne, niin voi lähettää hänelle sitten viestiä. Yes. Ihan mahtavaa. Hei, kiitos, että olitte linjoilla ja kiitos Jenni taas sun kanssa. Aika rientää aina. Niin, niinpä, samoin. Kiitos. Ihanaa viikonloppua. Lämmintä on vissin koko Suomessa. Lähden tästä jäätelölle. Oh, ihanaa. Ihanaa viikonloppua. Ja jos hei haluatte aiheesta katsoa lisää, niin mun ja Jennin aiemmat tallenteet, niin ne löytyy myös ainakin noista mun videoista ja Jenniltä varmaan myös YouTubesta, niin katselkaa niitäkin. Ja jos tunnet kutsun kurssille, niin oikein lämpöisesti tervetuloa mukaan. Moi moi! Kiitoksia, heippa!